Tervehdys rakkaat kanavani seurata, tervetuloa vuoden 2018 ensimmäisen minun videon pariin. Mukava nähdä teitä taas siellä. Loma on tehnyt hyvää, lomalla ollaan tässä edelleen ja oli jälleen kerran vaikeuksia edes muistaa, että niin aini tänähän on maanantai, koska loma-nimi päivillä ei ole mitään väliä, onko maanantai, tiistai, keskiviikko tai torstai. Kaikki samaa sössöä, mutta kuin vain huomasin, että tänähän on maanantai, joten päästiin suoraan tekemään uutta videota, kun vuosi on vaihtunut. Toivottavasti teillä oli hyvä uusi vuosi. Omalla kohdalla se meni vähän ei niin suunnitellusti, koska olisiko ollut sit syy siihen, että ulkona raketit paukkui ja poksui tuossa, meillä tuossa ranta tuossa aika lailla ulkopuolella ja siinä ihmiset käy aika paljon ampumassa raketteja, niin pieni tyttö ei oikein digannut siitä äänestä, kun aina välillä vähän jysähteli ja pösähteli tuolla, niin lukkui aika levottomasti, joten pastitin ensin vaimokkeen sinne vahtivuoroon sillä olettamuksella, että hän voisi pitää tytöstä huolta, että saisin rauhassa viettää uutta vuotta täällä itsekseni konsoliohjaimen kanssa ja olutta siemaillen, mutta meni tilanne kuitenkin sellaiseksi sitten, että edes toinenkaan lapsi ei oikein tykännyt näistä äänistä, niin meni sitä yhteiseksi rauhoittelemiseksi ja sitten mä olin sille vaan, että niin faktis ja kävin pesulla ja otin, että niin mä tuun tähän kanssa sänkyyn kanssa budjaamaan, että niin mikäs tässä, että minä rauhoittelen pikkuista ja rupesi sillä nukkumaan, että kyllä säkin unta tarvitset. Ja niin se vuosi vaihtui sitten sängyn laidalla taputellen pientä tyttöä, joka tuhisi sitten jo siinä vaiheessa kyllä ihan tyytyväisenä siinä vieressä. En mä pysty sanoa, että se harmittaa mitenkään. Uuden vuoden juhliminen ei ollut mun juttu enää vuosikymmeneen. 15 vuoteen mitenkään, joten sinähän se ei harmita. Ainoa mikä harmittaa on se, että niin olisi ollut mukavaa viettää se oma pieni hetki, kun vuosi vaihtuu. Mä oon parina vuotena mennyt ulos tuohon parvekkeelle, sikarille, kun kello tulee 12, ja katsonut vähän raketteja siinä, ja kenties pohtinut vähän, minkälainen tämä viime vuosi on ollut itsekseni, mutta no, jatketaan sitä pientä traditiota ensi vuonna. Joulu meni hyvin, kiitos kysymästä. Joulupukki toi jotain. En mä muista, mitä puhuin viime videosta, mutta meni lähinnä just niin silleen, että niin mä toivon, että mä en ole saanut mitään turhaa lahjaksi. No, se toive ei ihan täyttynyt. Kiitos, sisko. Mutta kaikki oli hyvää meininkiä, ja klisee on sanoa, että joulu tuli tosi nopeasti ja meni yhtä nopeasti, mutta niin se vaan kävi. Ja justiin niin kuin se oli aika raskastakin katsoa, raskasta mutta hyvällä tavalla, miten piinaavissa tunnelmissa oma lapsi oli, kun se näki niitä lahjoja kaikkialla, eikä vaan niitä päässyt avaamaan. Aina oli vaan se, että niin ei kun syödään nytten ensin, ja sitten ei kun joulupukin pitää tulla, ja tällaisia syitä, niin se oli kyllä, hyvin hän kesti. Ja sitten, kun hän sai jakaa lahjoja, niin se oli maailman parasta. Ja mä olin sitten siinä hänen kanssaan apuna, kun avattiin lahjoja. Mulla meni kaikki muusi ympärillä ihan ohi. Me yhdessä avattiin sellainen iso kasa lahjoja, mitä hän oli saanut. Ja se oli kyllä kieltämättä aivan huippuhauskaa homma. Sain boksereita. Minä sain boksereita joululahjaksi ja nautin siitä. Bokserit on Jumalan lahja, etenkin kun vanhat rupeaa olemaan vähän kuluneet nivusosastolta. Tykkäsin uusista bokserista jopa niin paljon, että kävin alennusmyynnistä hakemassa lisää uusia boksereita itselleni, sain heitettyä oikein urakalla vanhoja pois. Joten nyt on kyllä aika hyvä mahdollisuus, että jos joskus kiskoo multa housut jalasta, niin alla on sitten ihan uutukaiset bokserit, joten ei tarvitse pelästyä niitä. Tällaisissa tunnelmissa on menty pari edellistä viikkoa, mutta sitten vähän toista asiaa. Populaarikulttuurilaariosioon voidaan mennä, että niin mä tosiaan niin kuin koin peliähkyn tuossa joulun alla. Kirjoitin siitä Discord-kanavallekin, että niin ei vaan tuntunut, ei vaan inspiroinut millään tavalla yhtäkään peliä aloittaa tai jatkaa. Joten mä kasasin itselleni, mä plarasin mun leffakansioita ja nappasin sieltä sen aika muhean pinon elokuvia, mitkä mä ainakin haluaisin katsoa uusiksi, tai jotain sellaisia, mitä en ole nähnyt tässä joululomilla. Niitä kävikin ihan hyvin. Mä katsoin 5-6 leffaa peräkkäisinä päivinä sillä aina leffan illassa, ja sitten kaikki totta kai kulminoituu tuohon Tähtien sodan näkemiseen.
joka osoittautui pieneksi pettymykseksi, mutta kenties on mennyt katsoa se vielä toisenkin kerran. Niitä leffoja tuli katsottua ja ne oli hyvää viihdettä. Mä tosiaan niin kun halusin katsoa monia elokuvia, jotka haluan katsoa uudestaan, niin katsoa sillä, että onko ne muistikuvat niistä oikeita. Ja oli ne aika monessa kyllä kohdassa sillä, että niin ihan hyviä, mutta mä olin aika pettynyt myös, että niin sellainen ikiklassikko kuin Yksilön syli käenpesen Jack Nicholsonin huikea mielisairaala kertomus, joka on ollut aikoinaan mun ihan kärkipään leffoja, aivan kärkipään leffoja, kun sen näki, niin se ei vieläkään, mulla oli edellisestä katselukerrasta varmaan 10 vuotta, mä olin sen silloin kattonut, kun mä olin joku DVD-julkaisen sitä ostanut, ja mä olin silloin, että ei tämä enää oikein mulle kolahda tämä leffa, ja mä ajattelin, että nyt olisi hyvä aika katsoa se uusiksi, koska mä oon varma, että mä osaan arvostaa sitä vielä enemmän tässä vaiheessa, niin katson sen uusiksi, mutta sama fiilis, mä olin silleen, että on näitä ihan hyvä, mutta mä en saa tästä enää sitä samaa fiilistä mitenkään. Tämä on aivan loistavia näyttelijäsuorituksia ja kaikkea tuollaista, mutta se tunnelma ei enää kohonnut jälleen kerran siihen samalle tasolle, mitä se oli joskus. Mä en vihannut Nurse Ratchetia. Ehkä se oli siis järkeä juttu, koska jännite puuttu siitä. Se oli vaan sellaista hengausta. Mä jollain tavalla ymmärsin jopa sitä hoitaja Ratchetia ja sen tekemiä päätöksiä. Ja se pilasi sitä elokuvakokemusta jollain tavalla itselleni. Hyvä elokuva, mutta ei valitettavasti enää kolahtanut samalla tavalla. Onneksi kuitenkin yksi klassikkoelokuva, jonka mä haluan katsoa myös pitkän aikaa uudestaan, Midnight Cowboy, keskiyön cowboy, John Voight, Dustin Hoffman elokuva vuodelta 1969. Se oli edelleen niin hyvä kuin mä muistinkin. Kenties on vähän hassumpi, mitä mä muistin. Se on surkuhupaisa, kun tämä John Voightin näyttelemä hahmo lähtee maalta New Yorkiin, aikoo itsensä elättää mies prostituoituna, mutta se ei olekaan niin helppoa kuin voisi luulla. Ja se elokuva kolahti mulle jälleen kerran tosi kovaa, aivan huipputekele ja nautittava kokonaisuus ja New York, miten se näkyy, vanhaa likaista New Yorkia, jota näkee muun muassa Taxi Driverissa, mistäkään muissa elokuvista näkee, niin se oli tässä oikein roskainen ja kuvottava mesta. Se ei ollut yhtään se New York, mitä se on tänä päivänä. Nyt mä selittelen ihan liikaa elokuvista, mutta mennään pelikuulumisiin. No, nokkelimmat varmaan huomaa, että tuossa mun olan vieressä on tämän talouden uusin konsolihankinta. Se ei ole Xbox One X, vaan se on Xbox One S. Minkä takia, Jarkku, sä menit sitten ostamaan Xbox One S, koska Xbox One X on se, jolla pitäisi kaikkien tällä hetkellä juhlistaa elämää. Ja minkä takia sä menit ostamaan, koska sulla oli jo Xbox One, ja jolla sä et pelannut hirveästi. Nämä on kaikkia hyviä kysymyksiä, ja mulla on vaan typeriä syitä antaa tähän. Eka syy on mun mielestä se, että niin vaikka mä dikkasin siitä ekasta Xboxista tosi paljon, niin se oli itsensä kokonsa vanki ja mallinsa vanki. Mä halusin pois sen TV-tason alta ja mä halusin konsolin pystyasentoon. Ja sitä ekaa Xbox Onea ei pystynyt laittaa pystyasentoon. Sitä suositeltiin tai sanottiinkin, että niin sitä voi vaan käyttää vaakatasossa, joten se ei ollut mahdollista laittaa tuohon mun muiden konsolien pystylinjastoon vierekkäin. Toinen oli hinta. Tämä tarjous, jossa aika monellakin Discord-kanavalla heitettiin, ja tämä oli tosiaan tämä Xbox One S 500-giganen ja Assassin's Creed Origins-peli 159 euroa. 159 euroa tuntuu tosi pieneltä hinnalta. Mietitään, että jos mä ostaisin uuden pelin, se olisi vähintään 59 euroa varmaankin. Ja sitten konsoliin jää jotain 100 verran hintaa. Sitten kun mä myyn vielä entisen konsolini pois, mun pitää maksaa tästä kenties jälkeen ei yhtään mitään näin käytännössä, kun rupeaa laskeskelemaan. Niin myös se hinta haukutteli, että nyt olisi tällä melkein plus miinus nolla tavalla mahdollisuus päivittää, että mä saisin sen tuon mun TV-tasolla sen yhden lokeron vapaaksi ja saisin Xbox Oneinkin pystyä asentoon. Joten mä menin silleen aika läpällä vaan sitten käymään Powerista tuolla Stokkan alakerrassa keskustassa, niin menin katsoa, että siellä oli hyllyt tyhjinä, että kyllä jengi muukin oli tajunnut, että 159 on tosi halpa hinta, ja olivat menneet sitten ostamaan konsolia himaansa. Mutta hyllyt oli tyhjinä, mä ajattelin siitä, että niin no, minä menen nyt kysymään siitä tuolta myyjältä, että niin onko tätä tarjosta enää jäljellä, ja sitten sanoin, että joo, että ei kyllä kaikki näyttää olevan varattu. Ei kun hetkinen, ootas mä käyn katsoa takaa. Sitten mä olin jo siinä vaiheessa, että ei sieltä varmaan mitään tule.
että vaikka tuleekin, niin en tiedä haluanko mä enää sitä ottaa, mutta sieltä se kiikutti vielä yhden kappaleen Xbox One S, se sitten oli se, joka mulle päätyi kotiin matkalle. Kytkin sen, helppo oli siirtää kaikki vanhat vanhat tallennukset ja mieleiset pelit tonne uudelle konsolille. Eipä nyt paljon edes ollutkaan sellaisia pelejä, jotka mä haluaisin asentaa valmista nyt kovalevylle. Mulla on siellä tällä hetkellä odottamassa vaan justiin toi Cuphead, Assassin's Creed Origins, joitain pieniä Xbox Live Gold-pelejä, niin Super Lucky's Tale, joka onkin sitten mun seuraava peli kuuluminen. Eli mulle tuli se pelijähky ja mun ei tehnyt aloittaa mieli yhtään mitään pelejä. Mutta sitten kun tuli tämä uusi konsoli hommattu, niin mä sanoin, että no onhan se kiva, tuntuu uudelta konsolilta, vaikka käytännössä se on tismalleen sama konsoli, mikä mulla on ollut. Niin mä ajattelin, että no onhan mulla toi Super Lucky's Tale-niminen tasoloikka, jonka mä olen hommannut, niin miksi mä nytten pelaisi sitä, kun mulla on tässä tämä mainio uusi konsoli. Ja sitä mä sitten rupesin naputtelemaan, ja sitten mä oonkin naputtellut aika aktiivisesti joka ilta. Se vei multa huomioon elokuvilta. Ja en nyt hirveästi voi sanoa, että mä dikkaan sitä pelistä, mutta se on tarpeeksi viatonta ja hölmöä, että mä viihdyn sen parissa just ja just. Toki Super Lucky's Tale on jälleen kerran osoitus siitä, miten hyvin Super Mario tekee kaiken muun. Super Lucky's Tale kalpenee justiin kaikilla näillä tärkeillä osa-alueilla Super Mariolle. Vaikka musiikki on aika hyvä tässä pelissä, niin sitten, ja vihollisetkin näyttää olevan ihan kivoja, mutta justiin kaikki toi kenttäsuunnittelu on tosi tylsää, kameran kanssa jatkuvia ongelmia, sitä ei voi kääntää vapaasti, sä et koskaan näe oikein minne sun pitää mennä, joka aiheuttaa turhia kuolemia, koska siellä sun näkymättömissä on vihollinen, jota sä et pysty odottaa. Ja siinä on tällaisia, se on kömpelö, se on tökkivähkö, se pakottaa grindaamaan tosi pahastikin ja noin varhaisessa vaiheessa. Ja sen pelaaminen on tosi ärsyttävää välillä. Siitä huolimatta aion sitä tänäänkin jatkaa, koska mulla oli sellainen pakkomiele, että mä haluaisin niin kuin saada vielä Super Lucky's Talen loppuun pelatuksi, ennen kuin vuosi vaihtuu, että mä olen saanut sen vielä mun pelattujen, läpipelattujen pelien listalle, mutta näin nyt ei käynyt, koska se peli heitti niin pahoja kurvipalloja ja justiin sitten eilisilta vielä pilastan suunnitelma, mä olisin pystynyt sitä kunnolla pahtamaan eteenpäin ja kenties jopa läpäistä sen pelin ennen kuin vuosi vaihtuu. Mutta en mä tiedä, ehkä mä kerron sitä enemmän sitten, kun mä oon läpässyt sen pelin, mutta tosiaan niin kuin sanoin jo, musiikit on siinä hyviä. Mun mielestä se on ihan jees se päähahmo, mutta pitää typeriä ääniä. Ja siinä on jotain hyvää, mutta hyvinkin keskinkertainen. Jopa Yooka-Laylee pelasi paljon paremmin kuin Super Lucky's Tale, joka kertoo varmaan jotain jollekin. Tosin Yooka-Laylee ei kyllä pystynyt pelaamaan, koska mua ärsytti ne päähahmot tosi paljon siinä. Super Lucky's Tale vielä arvosana työn alla, mutta näyttää vahvasti sellaiselta 2.5-2 peliltä. Mennään sitten itse videon pääaiheeseen. Eli koska pelivuosi 2017 on nyt ohi, niin on aika tarkastella tavalla tai toisella mennyttä pelivuotta. Risuja ja Ruusuja on antanut monet podcastit, videot ja muut sen sellaiset, ja niitä mä en ruvennut oikeastaan kelaamaankaan. Kaikki on sanottu viime vuodesta hyvissä ajoin, ja kaikki tietää, mitkä suurimmat itkupurkaukset ovat olleet viime vuodelta. Joten sen sijaan mä käyn vaan läpi pelit, jotka mä pelasin läpi vuonna 2017. Eli vuonna 2017 mä pelasin tosi paljon pelejä, ja itse asiassa tänä vuonna mun on tarkoitus pitää kirjaa myös kaikista peleistä, mitä mä rupean pelaamaan, että mä rupean vaan kirjaa siitä, mitkä pelit mä oon läpässyt, koska on sen kiva tietää silleen, niin kuin, mitä kaikkea sitä on konsolissaan käyttänyt. Tämä mun uusi rauhallinen asenne pelaamiseen ja tämä maltillisesti eteneminen ja pelataan pelit kunnolla loppuun ennen kuin vaihdetaan uuteen, toki tekee tästä tehtävästä paljon helpompaa, koska ei nyt vaan sohita vaan pelistä peliä, testata vähän ja vähän pelejä tosta, vaan katsotaan, että
minkälainen ja kuinka monta peliä menee läpi tällä mun uudella elämänkatsomustyylillä vuonna 2018. Super Lucky Stale tulee olemaan ensimmäinen peli, joka tulee läpäistyksi tänä vuonna. Ja tuota, kun katsoo vuonna 2017 läpäistyjä pelejä, niin niitä ei ole paljon. Niitä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ehkä 11, ehkä jopa 9, jos ette hyväksy noita paria mukaan. Mutta mä aloitin mun pelivuoden eka peli, jota mä läpäsin tänä vuonna, oli Bioshock Remastered. Eli siitä on pelkkää hyviä muistoja. Bioshock on videopeli, josta mä tykkään, mutta Bioshock 2 Remasteredia mä en ole vieläkään aloittanut, koska mulla on siitä huonoimmat muistikuvat kuin tästä ekasta. Mutta mä en kadu ollenkaan, että Bioshock Remastered on tullut pelattua uusiksi ja läpäistyä vuonna 2017. Hyvä peli ja remasterointi sai vähän runtua aikoinaan, mutta omalla kohdalla se oli ihan passelia ja en muista kuitenkaan, että miltä se alkuperäinen peli näyttää. Toinen peli, minkä mä pelasin läpi, oli sitten Kolat, joka oli tää lumiseikkailu kauhu walk simulatoriksikin mainittu peli, joka perustuu oikeaan mysteeriin, joka tapahtui tuolla jossain Venäjän suunnalla, että retkikunta oli kadonnut. Kolat pelaamishetkellä oli positiivinen yllätys näin jälkeenpäin ajateltuna. Se oli kuitenkin aika unohdettava tapaus kuitenkin. Olen silti iloinen myös siitä, että pelasin sen läpi, koska paikoitellen se tunnelma nousi siinä tosi hyväksi ja löytäminen siinäkin oli tosi mainio fiilistä ja nosti tunnelmaa hienosti, kun oppi peliä ja näki, että mitä siinä on tarkoitus tehdä. Kolatin tunnelmista me jatkettiin sitten Firewatchiin, joka tarjosi lisää tällaista kepeää kävelysimulaattoria ja hyvää viihdettä muutenkin. Firewatchista on sanottu paljon hyvää ja mä allekirjoitan jokaisen lauseen niistä. Camposanton uusi peli on tulossa jossain vaiheessa ja katsotaan pääseekö se Firewatchin rinnalle niin mainioksi peliksi kuin sopii olettaa. Jos dialogi on kunnossa, niin mä olen tosi tyytyväinen. Sitten ilmeisesti mulla oli tenkkapoon vaiheet, mitä oikein pitää pelata, joten mä rupesin pelaamaan sitten pelejä, jotka oli jäänyt mulle joskus kesken. Eli mä viimeinkin monen vuoden jälkeen pelasin loppuun Super Mario Galaxy 2 Wiillä. Eli tää peli, joka on 2010, Super Mario Galaxy 2 jo on 2010-2011 ilmestynyt, niin se ei koskaan ole mennyt mulle läpi kuitenkaan. Nautin sitä pelistä, mutta en koskaan ollut pelannut sitä loppuun asti. Mutta sekin taputeltiin loppuun vuonna 2017. Samoin oli käynyt Ratchet & Clankin PlayStation 4-versiolle, joka tietysti on uudempi peli, mutta se oli jäänyt vaan kaivamaan, että siinäkään pelissä ei ollut mitään vikaa, mutta se ei myöskään ollut kiinnostunut sillä hetkellä niin paljon, että se olisi mennyt pelata heti läpi, mutta Ratchet & Clank on mulle vähän semmoinen ihan kiva pelata aina silloin tällöin, koska se tarjoaa niin paljon silmäkarkkia ja ihan kivoja hetkiä tanssiaseen kanssa. Pelidialogi itsessään ei koskaan mun mielestä ollut mitenkään superhauska ja se ei saa mua mitenkään hekottelemaan, mutta hyvää viihdettä ne silti on semmoinen action platformer, jolla välillä tosi hauskaa hupia. Ratchet & Clankin jälkeen tuli läpäistyksi seuraavan kerran. Seuraava peli oli Ori and the Blind Forest Xbox Oneilla. Peli, jota myös oli pelattu aikoinaan jo gamerin aikoina, mutta ei ollut pelattu läpi, joten nyt sitten pelattiin alusta saakka ja kokonaan läpäistiin peli ja mun Ori and the Blind Forest fiilikset voi tsekkaa jostain vanhasta videoista. Mähän rakastuin siihen peliin aivan järkyttävän paljon ja tulevaa jatko-osaa odotan kovinkin paljon, vaikka siitä ei tarvitse tietää edes julkaisupäivää tässä vaiheessa. Toki noita Metroidvania-pelejä on aina saatavilla, mutta että niin Ori and the Blind Forest teki siinä jotain niin hyvin, että niin se oli pakko pelata läpi, koska tunnelma oli käsin kosketeltavaa ja tuntui aidosti, että siinä on jotain saavutettavaa siinä pelissä. Sitten ruvetaan mennä paljon uudempiin peleihin, että tuossa vaiheessa on selkeästi tullut joku taas hetki, ettei tiedä mitä tehdään, koska mulla oli vaikeuksia löytää pelejä, mitä pelata, tai ainakin loppuun asti. Kyllä mä siis tässäkin välissä varmaan pelannut lukuisia testailuja, mutta niin Little Nightmares Pleikkari 4:lla tuli hommattu ja saman tien myytyä, kun se meni läpi. Ei tehnyt muun minkäänlaista juuri vaikutusta. Mario & Rabbids Switchillä
tuli pelattua läpi, oli 55 tuntia silkkaa hupia, yksi vuoden kivoimpista yllättäjistä. Mario Rabbitsin jälkeen taas pelattiin jotain, ja sen jälkeen seuraava peli, joka meni läpi, oli Super Mario Odyssey. Ja siitä on toki sanonut jo omat hehkuttavat kantani aiemmin. South Park, The Stick of Truth on käsitelty vähän aikaa sitten, ja Legend of Zelda, anteeksi Julius, meinas tulla taas The Legend of the Zelda, sieltä Breath of the Wild-kampanja pelattiin vihdoin läpi tässä vielä joulukuun alkupäivin. Ja se oli elämäni ensimmäinen Zelda-peli, jonka mä olin pelannut läpi. Sellaiset on mun läpäistyt pelit vuodelta 2017. Mun tavoite vuodelta 2018 on saada tästä listasta edes saman mittainen. Meidän sanoa, että pidempi, mutta samantien korjasin itteni päässä, että mä en halua lähteä rehkimään liikaa. Mutta vähintään ton verran pelejä mä haluan läpäistä vuonna 2018, että tuntuu, että se olisi ollut hyvä pelivuosi. Toki mä tiedostan sen hyvin varmasti tai yhtä hyvin kuin tekin, että munhan piti tehdä lista peleistä, mitkä mä haluan pelata missä järjestyksessä, ja mä aion sen tehdä, kunhan vaan tästä päästään taas rutiineihin kiinni. Nyt tällä hetkellä justiin tämä elämä on sitä, tai tämä loma-aika on sellaista, että nyt on enemmän rutiinia vankin, kun on kaksi lasta, joiden kanssa pitää puhua jatkuvasti jotain. Vaikka sä itse olisit yksin lomalla, niin sä pystyt milloin vaan katkaisemaan sen tekemisen ja tehdä jotain muuta, mutta sitä mahdollisuutta ei ole, kun ollaan lasten kanssa, vaan lapsien kanssa pitää olla jatkuvasti, joka tietysti ei anna aikaa tälle peliharrastukselle juuri mitenkään, eikä etenkään sen suunnittelemiselle. Mutta näihin sanoihin, tällainen on vuoden ensimmäinen video minulta, ensi viikolla jotain ihan muuta, ja jutellaan silloin siitä aiheesta enemmän. Miten meni 2017? Minä rakastan teitä, nähdään ensi viikolla. Moikka!